Moi vaan kaikille ja tervetuloa mun uuden ja ensimmäisen videon pariin. Tänään me pelataan Star Stablea mun veljen kanssa. Let's go! Ja tälle kanavalle tulee sitten hevosaiheista sisältöä. Saattu tulee jotain kepparivideoita, askalteluvideoita, Slays-videoita ja kaikenlaista. Apua meidän jumiin. Onpa kivaa. Tänään siis vaan sekoillaan Star Stableassa. Mihin mennään? Mennään vaikka kouluttamaan. Ja mun veli kutsuu mua nyt vaikka sisko, koska emme halua sanoa oikeita nimiämme. Oikea nimesi. Niin. Hupeametsä Aukeon kylän mestaruuskisat on tulossa, mennään sinne. Kuinka kauan siihen? 10 minuuttia. Jos koulutellaan vaikka 5 minuuttia, kun ollaan kerran täällä Moorissa. Mä oon kouluttanut kaikki jutut. No, sitten mennään sinne kisaan. Ja mä siis otan pick-upin, koska mä asun sieltä aika lähellä. Eli Pinellä. Kyllä. Nut. Jep. Kohta on jumpy, la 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 la. Apua minä. Törmään tolppaan. Mihin sä jäit? Mä oon täällä joku. Tai siis melkein. No jaha. No joo. Mitä tehdään ennen kuin se jampi alkaa? No katsotaan. Tällä kanavalla siis tulee myös mun kaverin kanssa videoita ja joo. Hänenkään nimeä en sano. 13 minuuttia. Ok. Kiva, mä jäin tähän jumiin. Jaha, tuli vaarallinen pudotus. No niin, tosiaan toi olikin 15 minuutin päässä toi champi eikä 10, joten mä kävin tässä välissä vaihtaa hevosen, eli isoveli, ja sit mun piti käydä piipatkaa toi, niin hänelle laturi, koska hänen läppäristään oli loppumassa. Juu. Joo. Pian alkaa jampi. Muuten me ei olla missään klubissa, niin mitä olette mieltä, että pitäisikö tehdä Ponyville Club? Joo. Toivottavasti oikeasti nämä äänet kuuluu tosi hyvin. Toivottavasti. Niin kuin sanokaa, jos ei. Kyllä me tiedetään, kun me editoidaan nää. Kilpailuryhmä. On kilpailuryhmässä. Vielä varma. Mutta ainakin mä näen sut, niin me ollaan samassa kilpailuryhmässä. Okei. Pian alkaa jampi. Kannattaa nyt keskittyä. Tää on läppäri niin vaikea, kun tää menee niin pieneksi. No niin, me ollaan kilpailuryhmässä 2. Joo, siis me pelaamme läppärillä. Hehehe. Okei, nyt alkaa jampi. Yes. Jihaa. Mä oon 4. Toinen. Mä oon tuolla 2. Mä oon joku 5, kun mun hevonen. Tai siis oikeastaan mun hevonen on aivan nopea. Ui, ja poppari. Mä oon niin huonolla levelillä, niin Mä en ihan sairaan huonoa paikkaan. Tosi kiva. 9 sekkaa niin. No niin kiva. Mitä mä pääsen täältä pois? No niin kiva, että nyt. No niin. Joo. Nyt meni tämäkin jämppi. Mutta joo, mä siis voi. Joo. Mä munasin tän. Kyllä. mä oon täällä vielä ihan mahdollisuus. Okei, mä seuraan teitä, koska muuten taas maailman tylsin katsottavaa. Joo. Minä feilasin tämän jampin. Onpa kivaa. Mutta katsotaan, että pääsenkö minä ykköiseksi, kun
Ei oo kisapainetta. Joo. Just niin. Ei oo mitään kisapainetta. Hienoa, minä näen ykkösen tuolla noin. Mä yritän nyt tässä oikein esittää, että mä olisin tässä mukana. No kyllä mä ainakin huomasin, että sä et oo mukana, kun sä skippasit tuosta kurvia. No jaha. Ja siis mä olin vielä tokat. Joo. Mä oon tosi poso. Tai oikeastaan en oo, mut läppärillä on, kun mä pelasin ennen niin mun pädillä, mut heskiset oli synttärit jotain lahjaksi läppärin, niin nyt pelaan sitten läppärillä. Ja kiva, mä oon toka. Mä oon toka, jos mä en ois feilannut. Näköjään mä oon kolme. Jaha, en ollutkaan, kun täällä on aika paljon kaikkia muitakin. No, näköjään ehkä olen, koska täällä on monta kilpailuryhmää. Mitä mä oon mukavasta täällä? Piu. Eikö? Nyt mennään sitten tää ihme lotan rata, jossa on esteet. Mitäs siellä nyt kävi? Kiva. Kouluratsussa on vaikeita oikeesti. Siis tää on tällä hetkellä koulua. Tuolla. Kotitallillani. No niin kiva, mä taas kittasin. Voi vitsi! Vitsi tää video on varmaan sähäytämistä. Ja miksi musta tuntuu, että noi sun äänet kuuluu kahdesti tosta asteikollista, kun sulla on sekä se automaattinen niiden tallennus, että nyt se kuuluu noista kaiuttimista myös. Niin kuin tuplana. No ihan sama. Low production. Ei. High production. Meidän katsojat ei ehkä ymmärrä englantia. Jos tätä edes kattoo joku. Toivottavasti katsoo. Laita tykkäys, jos katsoo. Laita tykkäys, jos katsoo. Just. Ui! Niin, vihdoin. Tääkö meni ihan pakkaasti? Vaikka painelisi seuraavaasti. Tämä perus. Sitten mennään tämä. Mikäs on Villin piirata? Toivottavasti näen, se on oikeastaan hyvä.
paljon. Siis noi lotan jutut käy aina hermoille. Mut ne on niin pitkät. Onko hän saanut päivitystä? Hän on muuten saanut päivityksen. Ai Stacy. Juu, hän ei ole ennen näyttänyt tuolta. Hän on näyttänyt sillä vanhalta. Okei, nyt on isot esteet, apua! Mitä jos mä en pärjää? No sitten mä en pärjää. Tuleeko kokonaisia? Ui, ai! Jos tulee, niin laitetaan pois. Okei, hyvä. Kai ne saa olla. En mä tiedä. Tuleeks copyright? Mutta siis tää Stacy on saanut päivityksen. Ja myös toi Chloe ja aika moni näistä on saanut päivitystä. Kun aika moni varmaan tietää, että niinku, ennen ukkelit näytti aivan eriltä ja nyt ne näyttää eriltä. Niin nää on saanut päivityksen. No. Silleen, että nää näyttää niiltä uudilta. Ja sehän on hyvä homma, koska se on vähän omituista, jos vaikka ropee, siis roolipelaa, niin sitten ne näyttää aivan eriltä, siis aivan eriltä kuin sun hahmo. Laulkaa ihan sairaan hitaasti. Pitää puhua kovaa, ettei Toivottavasti tää ei haittaa teitä katsojia, että me nyt puhutaan oltiin, mutta emme halua copyrightteja. Uapapaa. Yeah. Kannattaa laittaa ääniä hiljemmalle. En mä jaksa tuota toista rataa tehdä pihassa. No en minäkään. Tämä video on kuitenkin pitkä jo. Missä mulla on vielä yksi? Mulla on jossain. Mennään sitä. Mulla on Jorro. Olisi vähän kiva, että me niinku pelattais yhdessä, kun tää on kuitenkin ensimmäisen videon spesiaali. Mikä vitsin ensimmäisen videon spesiaali? No tänään. Tää video saattaa olla nyt aika sähellystä. Mennään tekemään... Pelataan piilosta! Okei. Kuusilaaksossa. Me siis otetaan nyt Raikka Kuusilaaksoon. Ja mä otan Starshinelle. Joo. Miksi mä tulin tähän? Mä otan Pick Upin. Kyllä mä nyt pääsen No niinhän pääsen. Kuusilaaksoon. Okei, mä otan Pick Upin, koska se on lähellä Traikkuu. Kuka eka täällä? Mene eka piiloon. No niin, mä oon täällä ensin, eli mä menen eka piiloon. Okei. Mä lasken 60 eli aikaa. Eli Kuusilaakso. Vitsi, mun pitää kääntyä, ettei se näyttö. Kuusilaakso. No niin. Ei Kuusirpin tila. Kuusilaakso. No niin. Mä kuvaan videoa ihan oikein. Joo, mä näen sut. Mä tiedän, en mä vielä mennyt piiloon. Mä lasken traikussa, mä en tiedä. Okei, mä en harja mestaruuskisat, mut ei pääse sinne. Ei pääse sinne, niin me ei nyt mennä sinne. No niin, mä lähden. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58, 60. Ollaan valmiina tai ei? Tää on sitten piilohippaa. Jaha, kiva. Tätä ei kerrottu aikaisemmin. Ja ei siis saa poistua täältä tässä kun täällä on nämä ihme puuaidat, niin ei saa poistua siitä. Onko selvä? Miksi mulla on joku keltainen huutomerkki? Eikö siis, anteeksi, vihreä huutomerkki tuolla noin. En tiedä. Missä sä olet? Apua, mä jäin jumiin. Noniin. Ja sä et sitten saa katsoa murruutua, että sä ehti, tai siis niinku näet missä mä menen, ja silleen, että sä voit mennä pakoon helposti. Eikä saa myöskään ostaa mitään ja valepukeutua, koska mä näen sut. Silleen mä näen sun nimen vihreällä. Missä sä olet? Eikö saa nousta hevosen selästä pois? Onko se nähnyt sut mua vielä kertaakaan? En. Onko mä mennyt sen ohi? Kuinka monesti? Mä oon nähnyt sut kahdesti. Apua. Niin. Siinä muuten myös näitte, että minne kaikkialle mä pääsen. Mulla on siis tässä nyt alla Rose Gold. Eli sohvan. Joo. Mä en löydä mitään. Mä sanon, mä näin sut jokin aika sitten vielä koulussa. No nyt ihan oikeesti. Tää on ihan haastavaa. Ei tarvii. Taitoa, et saa mua ottaa. No joo. Mutta tää piilohippa on haastavaa. Jos mä tehdään silleen, että niinku... Ei. Jaha. Mä en nyt yhtään tiedä, että kuinka pitkä tästä videosta tulee. Enkä mä tiedä, missä sä oot. Mihin vielä pitäisi mennä? Mä oon niinku mennyt ympyrää. Mikä ihmeen tossa voi saada?
pikkuaisen hankalaa. Ja tästä videosta tulee edelleen pitkä. Nyt ihan oikeesti. Just äsken joku 10 sekkaa sitten laukkasi sun perässä. Tämä on nyt liian vaikeaa. Ja menee tunteisiin. Paljasta itsesi. Mä tällä hetkellä koitan ne löytää sua. Nyt hetken kohtelen välissä sua. Tavataanko kahvilassa? Juu, tämä piilos meni nyt vähän blörinäksi. Niin. Joo. Oli liian vaikea piilo. Hellurei, ja sinä juoksit äsken minun ohi päältäni, niin sain kiinni. Hei! Tästä videosta on nyt tullut vähän liian pitkä, niin kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti mahdollisimman pian tulee lisää ja uusi video. Ja olisi kiva, jos tilaisit mun kanavan ja tykkäisit tästä videosta, niin se tukisi tosi paljon mun kanavaa. Kiitos.